on tällä vauvojen peli. Tuli simppasia. Kyllä, oon mä täällä ollut jo jonkun. Moi. Tipä. Moi. Arkane Poison, Defekraattori Jailer. Mä kyllä tajuun, miten vitus joku on. Mä oon jumis. Miten joku vitus on. Sieltä saatiin. Nyt voidaan lopettaa. Voidaan lähteä. Okei, voidaan lähteä muutenkin vittu. Hyi saatana. Lähti muuten mantrat just. Niin lähtikin. Jep. Ovelle ja vittuu sieltä. No mä en oikein pääse, tässä on pieni probleema. Nyt mä pääsen. Problem officer. Pääsiks Marko pois? Joo. Nyt on jossain pelissä tilaa. Job is done. Mä kyllä tajuun, että miten joku tuolla on sooloparbarillakin on vetän 82 keeritin täällä vitun sarkepuille. Vittu meinaa pysytään 50 läjäs. Nonni, sinne meni. Huomas vaan alkoi ite ottaa aivan vituusti damagea. Jep, yhtäkkiä ihan törkeä damage.